sieltä paikalle ja avaa ikkunasuojan. Sammuta virta elektronisista laitteista ja laita ne käsimattatavaraan. Kevyitä, kädessä pidettäviä laitteita voit edelleen käyttää lentotilassa ja heti laskeutumisen jälkeen voit ottaa lentotilan pois. Kiinnitä turvavyön ja tarkistathan, että käsimattatavarasi ovat paikalla. Hätätilanteessa jätä kaikki tavarat koneeseen. Voit käydä läpi lennon tärkeät turva-asiat istuintaskussa olevasta turva-ohjeesta. We will land soon. Please lower your armrests, stow your table, and open the window shades. Switch off and stow all electronic devices. You can still use light, handheld devices in flight mode. After landing, you can switch the flight mode off. Please fasten your safety belt and make sure your carry-on baggage is stowed. If there is an emergency, leave all baggage behind. You can check the important safety information on the safety card, which is in your seat pocket.
Se on se, että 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 se on